Ja mitäs urheilussa on näin tiistai-iltana? Kerromme, että Mikkelin Jukurit erotti päävalmentajansa ja tutustumme myös lukiolaiseen, jonka perässä ovat Yhdysvaltojen merkittävimmät yliopistot. Vinkataan vielä kiinnostavaan listaukseen sivuiltamme. Ruuan hinta pysyi aika lailla ennallaan viime vuonna, mutta muutoksiakin tapahtui. Sivuiltamme voitte katsoa eniten kallistuneet ja halventuneet ruuat. Lähetys päättyy ja tähän päättyy myös oma työni täällä Yleisradiossa. Kiitos teille katsojat näistä monista vuosista. Hyvää jatkoa ja näkemiin.